Terve! Hampaaton läski on maistamassa Gohgrenin vihreitä linssejä. Onkohan nämä taas jostain silmäasemalta ylijäämävarastosta käyty hakemassa linssejä. No, leikataanpas auki siitä. Purnukka. Ihmeellinen on kyllä tuoksu. Otetaanpa siitä huorukka ja linssejä siihen ja niin maistetaan. Mä oon pahoja. Tämmöisikö joku oikeasti mielellään syö? Ja jos syö, niin miksi? Yök. Ei. Ei tälle voi arvonnaksi antaa kuin 0/5. Minun pitää kaataa pois. Hyi. Jaha, taas siellä lypsykone tärisee pihalla. Ei, menkää muualle pärisettämään. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni ömenä täysmehu. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.